Moikka! Mun nimi on Jarno ja tänään me tehdään tällainen 1 minuutin meditaatioharjoitus. Kuulostaa ehkä aika lyhyeltä, mutta mä lupaan, että jos sä kokeilet teet tämän vaikka 5 kertaa päivän aikana tai ehkä jopa 10 kertaa päivän aikana, niin tää rentouttaa, tästä tulee tosi mukava fiilis ja se rauhoittaa meitä. Se tuo meille sellaista hyvää lepoa, hyvää mieltä. Eli lähdet seuraamaan nyt vaan ohjeita, kokeilet sitä ja sen jälkeen sä voit soveltaa sitä ihan milloin vaan päivän aikana. Ainakin sellaisissa tilanteissa, kun tuntuu, että on vähän liian kiire tai rupeaa joku asia stressaa, niin tää on hyvä keino vähän rentoutua siinä. Eli ensimmäiseksi laitat silmät kiinni ja pehmennät vähän sun kehoa. Haet semmosen mukavan pehmeän istuma-asennon, josta lähdetään vähän tietoisesti keskittymään hengitykseen enemmän. Voit hengittää nenän kautta sisään ja suun kautta pehmeästi ulos. Heti alusta lähden tunnet, sun vatsa kevyesti nousee sisään hengityksellä. Ulos hengityksellä se laskee. Ja nyt jos sun ajatukset lähtee harhailemaan jonnekin ihan minne tahansa muualle, niin palaat siihen keskittyneeseen hengitykseen vaan. Eli se hengitys ohjaa sua eteenpäin koko sen minuutin ajan. Seuraavalla sisäänhengityksellä lähdet täyttämään vielä isommaksi sitä vatsaa. Tunnet, se vatsa siirtyy vähän pidemmälle eteen. Ulos hengityksellä rentoutat itseäsi kunnolla. Nautit sellaista pehmeästä, hyvästä hengityksestä. Ja muistat vaan pitää sen keskittymisen siinä hengityksessä. Seuraavan muutaman hengityksen ajaksi mä annan sut vaan rauhoittua siihen. Ja samalla mietit vähän sun kehoa. Mietit sellaista rentoutta ja pehmeyttä. Ja kuulostelet miltä se kehossa nyt tuntuu. Seuraava uloshengityksellä. Lähet rennosti avaamaan silmiä. Ja hymyilet kenties. Hyvä. Näin easy ja simppeliä se oli. Ei mitään pelottavaa, ei mitään erityistä. Mutta mä lupaan, että teet tän, niin tää tuntuu oikeasti hyvältä.